tässä C-vaihtoehossa, tässä kustannuslaskelmassa, niin tosiaan mitä tehdään, niin siinä niin kuin kerrotaan aina jokaisen metsätason lukuarvo tukkihinnalla, mottihinnalla puulajeittain, ja sitten ne lasketaan yhteen, koska tämä metsätason sisältämä informaatio on verrannollinen puuston tilavuuteen siinä kyseisessä solussa. Nämä summat on liian isoja, eli tämä liittyy nyt jotenkin siihen, miten nämä metsätasot on muodostettu, niin Lensun Anssi, joka on tämän kyseisen kustannuslaskelmamenetelmän kehitellyt, niin sanoo, että täytyy sitten siinä lopussa jakaa se niin kuin kustannussumma yli näiden kaikkien tasojen laskettuna, niin se pitää jakaa 16, että siitä saa niin kuin järkevämmän euromäärän, niin tehdään se kohta. Mutta nyt ensin meidän pitää ratkaista, mitä me tehdään tälle, eli täällä näkyy nyt tätä aluetta, josta meillä ei niin kuin ole mitään puulajitietoa, ja jos me jätetään tänne tällainen alue siihen kustannustasoon, niin zonation herjaa. Eli meidän pitää saada tänne nyt jotakin positiivisia numeroita. Ja nyt semmoinen tapa, jolla mä ajattelin ratkaista tämän aika suoraviivaisesti, niin on se, että mä otan tämän landmask-tason. Voin ottaa nämä muut pois piirrosta itse asiassa. Mä otan tämän landmask-tason, ja tässähän meillä nyt on olemassa se gridi, jota me halutaan tässä analyysissä käyttää. Ja mä uudelleen luokittelen tämän aineiston pohjalta semmoisen rasteritason, jossa on kaikissa soluissa arvo 1. Ja se tehdään täältä, otetaan Processing Toolbox, ja täällä nyt täällä Raster Toolsin alla, niin täällä on tämmöinen työkalu kuin Create Constant Raster Layer, niin käytetään nyt tätä. Tämä ekana kysyy, että kuinka laajalle alueelle halutaan sen uuden rasterin muodostuvan, niin laitetaan tähän nyt tuo landmask.tif referenssitiedostoksi. Ja nyt tämä target CRS, niin tähän meidän pitää nyt valita sama projektio kuin mikä on tuossa meidän referenssissä. Ja se mitä se hyödyntää, niin me nähdään tuossa, eli se on tämä EPSG3047. Ja sitä nyt ei meille tällä listassa tarjota, eli meidän täytyy täältä klikkaamalla etsiä se täältä. Filtteröidään, mistä näitä vaihtoehtoja on näin paljon, eli 3047 on se, ja sieltähän se löytyi, tämä meidän ETRS89 Suomelle räätälöity. Valitaan se, ja sitten OK. Eli se on nyt sama kuin tuossa meidän Landmask-tiffissä. Pikselikoko nyt täytyy muuttaa, eli tähän meillä on 100 metriä kertaa 100 metriä. Nämä taustatiedot näkee sitten sieltä landmask.tiffin niin propertiesistä. Kyllä. Constant value 1 on ok, ja voidaan tallentaa tuonne väliaikaistiedostoon. Nyt vaan run. Ja close, ja sinnehän se tulikin, eli mustaa täynnä, koska kaikki arvot pitäisi olla ykkösiä, ja nyt voidaan vielä käydä tsekkaamassa nämä. Eli pikselikoko on 100 kertaa 100 metriä, kyllä, nämä näyttää ihan oikeilta nämä ulottuvuudet. Ok. No niin. Nyt sitten me haluttaisiin tähän meidän pohjalla olevaan vakiorasteriin lisätä näiden metsätasojen arvot. Eli tämä Birch Forest sisältää nyt ne verrannolliset koivutilavuudet, ja täällä on sitten muut lehtipuustoset, ja sitten on
mänty tilavuudet ja kuusi tilavuudet. Mutta nyt mitä tehdään, niin otetaan tällä rastervalikosta ihan vaan rasterkalkulaattori ja sitten tähän ruvetaan rakentamaan yhtälöä. Ja laitetaan tähän alkuun sulkumerkki ja sitten ruvetaan, otetaan tämä koivumetsät, ne kerrotaan sillä koivutukimyyntihinnalla, joka löytyy täältä, eli 49 euroa per motti. Se kannattaa tähän käsiin kirjoittaa, muuten tulee error. Siihen lisätään sitten muut lehtipuut. Niille käytetään arvo 45 euroa per motti. Ja tosiaan nämä menee päällekkäin, siis nämä aineistot. Männyt kerrotaan. Eli samassa solussa voi olla sekä mäntyä että noita muita puita. Ja sen takia nämä pitää summata yhteen. Kuuset ja kuusten. Kuusi tukin myyntihinta on 66. Näin. Ja nyt tähän laitetaan sulku kiinni ja tämä nyt pitää jakaa sillä 16 sen Anssin ohjeen mukaan. Ja nyt sitten tähän päälle me voidaan lisätä tämä konstant rasterin arvo, jotta me saadaan niille soluille arvo 1, joissa ei ole puustotietoa. Sitten tämä pitää tallentaa. Voin tallentaa se tänne. Niin, tästähän tulee nyt suoraan se meidän kustannusrasteri. Eli voin tallentaa se tänne datakansioon, missä kun mä oon kokeillut nuo muutkin kustannustasot laskeen, niin laitetaan tänne vaan direct costs. Jep, nämä pitäisi nyt olla kaikki ihan ok. Se meni nopeasti läpi. Jes, nyt on vaan tuo direct costs peitossa ja nyt täällä me nähdään, että tänne on tätä noudata-aluetta kuitenkin periytynyt. Eli tällä identify-työkalulla voidaan tunnistaa noudata, mutta Johnsonissa on semmoinen hyvä ominaisuus, että se osaa lukea nämä noudata-solut arvolle 1 siinä priorisaatiossa. Eli kun tässä on tätä mustaa, eli merta, ja siellä me ollaan tallennettu näille soluille arvo 1, niin seta kohtelee näitä mustia soluja samanarvoisena kuin näitä valkoisella olevia noudata-soluja. Se antaa errorin siitä siellä text outputissa, mutta sen ei pitäisi sitä priorisaatiota haitata. Toki se vaikuttaa siihen, miten niitä kustannuskäyrän arvoja luetaan, mutta se on sitten pähkäiltävä erikseen, mitä se sitten tarkoittaa.